Mä oon Stellan pihalla. Tässä on polttopuita tuotuna. Maksaa 100 1000 kiloa. Tässä on Stellan talo. Ja tuolla on puutarha. Ja tuolla on vähän olkipaaleja. Ja tässä on nämä hepat. Heppa 1, heppa 2 on tuolla. Käyn tuolta toiselta puolelta kuvaamassa. Niin näkee vähän paremmin. Tässä on koira. Tämmönen, miten sanois, kadulta löydetty. Oli sairas ja hän otti sen sitten hoitoonsa. On siitä lähtien pitänyt sen. No niin. Nämä on molemmat sellaisia hevosia, joita on kohdeltu väärin. Tää meinattiin tappaa, kun tällä on tässä hännän päässä näkyy tollanen möykky, eli siinä on kasvain. Ja tää toinen taas oli aliravittu ja mitä kaikkea siinä oli. Yes, wait, I'm just filming video. Okay, go still. Okay, you can come also. No, I don't like to take pictures. Okay. Elikkä tällaisia.